Me ollaan nyt Pieksämäen Kirkkosurnuijärvellä. Tämä on maakunnallisesti arvokas merkittävä lintuvesi. Täällä kunnostetaan tätä lintuvettä, eli niin kuin monetkin Suomen lintuvesijärvistä kärsii voimakkaasta umpeen kasvusta. Täällä me yritämme ratkaista tätä umpeen kasvua ja hillitä sitä ruoppaamalla. Tehdään mosaiikkimaista semmoista linnuille sopivaa ympäristöä, jossa on avovesiallikoita ja sitten semmoisia pieniä poukamia ja epäsäännöllistä rantaviivaa. Varpaisjärven maansiirto- ja vesitekniikka Oy päätyi meille urakoitsijaksi ihan julkisen kilpailutuksen kautta. No, tässä tietysti oli tämä kalustovaatimus erikoisuusehtona, eli me tarvittiin näitä kelluvia kaivinkoneita, tietysti kokemusta ja näyttöä vesialueen töistä. Meillä on yleensä tietyt kokemusvaatimukset, että pitää olla taustaa, että näitä pitää olla näyttöjä, että näitä on tehty ennenkin. Tuossa Pieksämäellä on myös Vehkalampi-niminen kohde tuossa lähempänä Pieksämäen keskustaa, niin Varpaisjärven maansiirto hoiti myös sen meille ruoppaakseen ja sen he sai nyt päätökseen. No, silloin kun ne siirtyi tänne, eli noin kuukausi sitten. Yhteistyö on pelannut. Meillä on, niin kuin ehkä huomasit, hyvät jutteluvälit Timon kanssa, että paljon soitellaan ja keskustellaan missä mennään. Ja ihan hyvin on mennyt. Kun nämä on herkkiä kohteita ja näissä täytyy toimia tietyllä lailla, niin semmoinen nopea reagointi, että jos huomataan, että jotain on mennyt pieleen, niin rehellisesti minulle on soitettu heti ja ruvetaan miettimään, että mitä nyt tehdään. Tai jos onkin tullut, niin kuin tässä nyt on suunnitelmia ollut pielessä, niin me ollaan jouduttu tekemään suunnitelmiin muutoksia lennosta, niin tämä on ihan oma erikoisosaamisalueensa, eikä voi ruveta heille sitä, niin kuin, en osaa sanoa, missä voisivat tehdä paremmin tai toisin.